Tarkasti hyvät. Jes, tulta vaan niihin roppiin. Jesteri, missä suunnassa sitä laskua tulee susta? Suoraan meidän yläpuolella. A-puitti, tulta noihin. North-eastiin. Tulta laskuvarjoihin vaan. Jesterin asemista liian kaukana North-eastis. Vastaanottamaan vaan, päästä heittää granaatteja ennen kuin ne pääsee ryhmittäytyy. Jesterin asemista ne hyppäsi jonnekin puolen kilometrin päähän North-eastiin. Ne on meistä Northwestiin ihan niinku, tulee ihan justiin tonttiin. Tää hakuu ampumaradalla.